Saanko pyytää herroja astumaan vähän peremmälle? Olkaa hyvä. Matkatavarat voi jättää tänne. Ja jos herroille sopii, muodostamme tähän sellaisen paririvin. Rohkeasti vaan. Herra kapteeni. Kiitos. Jaha, se alkaa taas. Päältä katsoen aines näyttää hyvältä. Aines on aina hyvää, herra kapteeni. Alokkaat! Toivotan teidät tervetulleeksi armeijaan. Täällä te joudutte suorittamaan sen velvollisuuden, joka kuuluu jokaiselle Suomen miehelle. Tästä päivästä lähtien te kuulutte Suomen kunniakkaaseen armeijaan. Täällä teidät kasvatetaan sotilaiksi. Täällä teistä tehdään miehiä. Tupiin, poistukaa! No niin, liikettä. Sitä väkeä. No sinähän sotahullu. No, mitäs täällä vielä neuvotellaan? Mukaan vaan! Mikäs paikka tämä on? Voimisteluako? Ootko sinä pöhkö? Saanahan tämä on. Sen kun nahka paljaaks vaan. No mikä sulla nyt tuli? Ottaako syvämistä? Saakurin pumppu! No niin, saunaa ja löylyy, karjut. Mikäs sille tuli? Sitä ottaa syvämistä. No viekää toi rääpälle sairastuvalle. Mikä se on tämä vaimo? Vissiin häkämyrkky. Se pökertyi saanassa, kun sillä on niin huono syvä. Ja kuumetta! No katsotaanpas, auttakaa te häntä riisuutumaan. Hakkoako se kovasti? Näpit irti. Mulla sun täytyy auttaa mua. No? Mä haluan, että sä soitat. Pitäisikö sulle soitella? Puhelimella, idiootti, kuuntele nyt. Soita tähän numeroon. Ai että likalle. Sanonko sinä, että sulla on ikävä? Soitat ja sanot, että mä en kestä enää, että sen on tultava heti. No meinaatko sä tosissaan kuljettua tänne likan seuraksesi? Ai. Vai ei vielä petissä? Katsotaanpas paljonko sitä lämpöä on. Kyllä te nyt olette sopan keittäneet. Ennen olisi sattumalta soittanut, että ne olisi mennyt suoraan poliisin luo ja vakuutusyhtiön ilmoittamaan kolarista. Ja silloin Hertta olisi ollut pinteessä vasta. Sinun on pelastettava hänet. No, hän on sellainen poikatyttö, kyllä hän pärjää. Kenen se on? Mistä sä sait sen? Tuon vuoren petistä. Se, joka pyörtyi aamulla. Eikä se näitin takia pyöritynyt. Mut jollei se saa unta, jos ei ole tommoista tyynyn alla. Se on kova kaveri tuo vuori. Aikoo salakuljettaa tänne naisen. Älä örise. Kuinka tänne semmosen vois tuoda? Luoja ties, mitä he sanoo. Huomio! Mitäs melua tämä? Luuletteko vielä mellastavanne sivissä? Paikalle mars!
pitää. Se on kaiken hyvän alku. Kukas täällä puhui naisen tuomisesta tänne? Minä se oli, herra Ylviäpeli. Tommonen piimäparta. Viime viikolla hypittiin vielä parpiitaa takapihalla. Sanon vielä kerran, me emme ole täällä leikkimässä. No miksi toi peti on tyhjä? Alokas Vuori on sairaana, herra Ylviäpeli. Oho. Minkäs näköinen sellainen on, joka heti menee lepokotiin? No te muut, pysykää nahoissanne. Parin tunnin kuluttua on jokaisen oltava petissä. Alokas taisi pudottaa nästyypinsä. Jatkakaa! Se on se reilu kaveri, ei meidän feltta. Rakkaat sontakärseni, seuratkaa lipponi valtamme sotapesään. Alokas Vuoren paperit. Alokas Vuori. Pitäisi olla vapaaehtoinen. Tässä, herra Ylivääpeli. Mitä? Tämähän on nuori poika. Ja on kuitenkin käyttänyt kaikki lykkäysmahdollisuudet. Herra kapteeni, tässä haiskahtaa nyt pahalta. Minä tunnen mitä hajua täällä. Se on vertauskuvallinen haju, herra kapteeni. Jaha. Tässä miehessä on jotain mätää. Onko sairaalassa? Ja Laakso. Kuule, onko sinulla siellä alokas Vuori? Mitä? Vai sillä tavalla? No, lähetä aamulla komppaniaan. Se mies on pinnari. Lääkäri totesi terveeksi, ei uskaltanut mennä saunaan ja oli pyörtyvinään. Oho, vai niin. No minkäs näköinen tyyppi tämä on? Ei aavistuskaan, herra kapteeni. Ei niitä kertaheitolla opi tuntemaan. No minä käyn katsomassa häntä kun ehdin. Kapteeni Myrsky nimittäin vastaanottaa huomenna komppanian ja hän voi nostaa myrskyn. Ja tuossa ovat paperit. Näkemiin Ylivääpeli. Näkemiin, herra kapteeni. Olisikohan minun pitänyt puhua niistä tissiliiveistäkin? Mistä, herra Ylivääpeli? Sellaiset asiat eivät kuulu teille. Poistukaa! Ai. Vain naisia. Hepeneitä ja tekosairaita. Haiskahtaa tosiaan pahalta. Annetaan olla. Vääpeli ei ehkä kestäisi tuota näköä. Herra kapteeni, onko hän... Siinäpä se, onko hän vai eikö ole. Ja jos on, niin mitä on? Epäilen, ettei ole se mikä on. En ymmärrä, herra kapteeni. En minäkään. Tämä sairaustapaus on hyvin vakava. Niinkö? Onko se tarttuvaa? Toivottavasti ei, sillä muuten saisimme tänne Amazonien armeijan. Herra kapteeni on varmaan hyvin väsynyt. No, minä näin päivällä tuon Monnin tuolla kasarmissa. Hän oli hyvin hento ja tyttömäinen. Juu, tytökseni kuuluvat hakuvankin. Mitä? Joko ne tietävät sen? Ja, niin. Nimittäin minäkin epäilen, että hän on tosiaan tyttö. Älkää pyörtykö, tämä asia on hyvin vakava. Hän saattaa olla joku mielipuolinen reporteri, joka on tunkeutunut Monnien joukkoon. No voi hyvät kurnaajat. Tyttö Monni. Olihan eräs mies kauneuskilpailuissakin. Siksi tämä asia on hyvin vakava. Hänet täytyy saada ehdottomasti vaikenemaan. Minä puhun asiasta kapteeni Myrskyn kanssa. Mutta kun minä vähän puhun sen Monnin kanssa, niin kyllä nähdään, mikä se on lajaan. Vääpeli ei toistaiseksi puhu yhtään mitään. Onko selvä? Selvä on, herra kapteeni. Vai selvä? Ei minusta. Ettäkö lammas suden vaatteissa? Tyttö Monni voi juutas. Ettäkö nainen armeijassa? Mitä herra Vääpeli sanoi? Teille minä sanoin, poistukaa. Mä järjestin vaan nämä kantakortit. Mitäs herra Ylivääpeli puhui naisista? Kuuluvatkos minun naisasiani teille? Antaas nyt laputtaa. Voi yhden kerran. Ettäkö se alokas olisikin tyttö? Ai, kyllä on lääkärienkin taso laskenut. Mikäs mies te oikein olette? Ja minä olen alokas. Mitä nyt vasta tulossa? Ei, hyvä mies Johan, minä olen ollut täällä pari päivää.
Alokas asento, miten te oikein puhuttelette minua? No ajattelin, että kun ollaan tässä vaan siviilipuvussa. Niin, miten se on mahdollista? Meinasin pitää iltalomaa. Vai niin. Te palaatte heti komppania ja ilmoittaudutte minulle huomenna aamulla. Kyllä. Kyllä mennään kun keritään. Ylimäveli! Kapteeni! Kapteeni? Alokas komppaniassa on mies, joka hyppelee täällä siviilivaatteissa. Herra kapteeni Teräs etsii teitä. Alokas komppaniassa on mies, joka on nainen. Mitä? Miten me oikein nähtiin? 2 pussaavaa jätkää. Kärvisköhän kattoo vähän lisää. Joku kurkkii siellä. Nyt on toimittava kiireesti. Mitä luulet minun selviävän? No se kun hyppäät vaan hertan autoon, juokset portista. Mutta jos ne nappaavat minut. Heillä on varmasti jo tuottivat mulle risiiniöljyäkin. Tyttöparka. Ole hyvä, Monni, niin olin minäkin. Takuulla. Hei. Oho. Siistit jo. Miten saitte lakan kynsistänne? Ei mulla mitään Ai kun nipistää niin patsaan. Äänenne on käynyt kumman käheäksi. Suleko ikkuna? Ei. Ilma pysyy raittiin päällä. Niin, raitista ilmaa varmasti tarvitaankin. Ja sitten huomenna aamulla ilmoittaudutte komppaniassa. Onko Alokas Vuori täällä? Kyllä on, herra kapteeni. Selvä pinnaustapaus. Anoo miehelle risiiniä. Miehelle? Onko hän mielestäni mies? No ihan, mutta tulee. Aha, tuleeko? No ihan käsiin kuoleus, herra kapteeni, sitä tarkoittaa. Käykö herättämässä? No antaa olla. Huomisaamuna minä komppaniassa katso, mikä hän on miehiään tai naisiaan. Saakos tulla mukaan piilosille? Oi, miten säikähdin. Ai anteeksi vaan. Niin mitäs neiti etsii? Minä unohdin kulkuluvan ja olen menossa Alokas komppanian päällikön luokse. Ai, kapteeni Teräksen. Niin, hän asuu tuolla. Minä kyllä saatan neidin sinne. Totta. Oho. Onkohan kapteeni Teräs kotona? Ei oo. Ja mäkin meinaan juuri lähteä. Ootteko te sukulaisia vai? No, sukuahan tässä ollaan vähän kaikki. No käykää vaan sisään odottamaan. Onkohan se sukulainen? Vai meinaako se vasta tulla? No käykää vaan sisään odottamaan. Onkohan se sukulainen? Vai meinaako se vasta tulla?
Hei, Teresmiehen luona on tyttö. Älä, jutteleeks ne? Nainen soittaa Hesaa. Onks kukaan koskaan kuullut, että Teresmies ymmärtäisi naisten päälle? Mitäs me naisten löpinöistä? Tää on ollut kyllä kuin pahinta Suomi-Vilmiä. Joo. No, mä en keksinyt muuta, eikö sä nyt ymmärrä? Ja voit sä kuvitella, ne syötti mulle risiiniöljyä, niin kuin joskus ennen nuorena. No totta kai, mä olin kamalan kipeä. On mun vähän parempi olo jo. Joo. Mitä? Heikki tietysti vetää hirsiä. Joo. Joo, ei, mutta nyt täytyisi kyllä keksiä, miten mä pääsen pois täältä. Kuule, isä tuntee ne melkein kaikki. Kyllä hän hätätilassa puhuu niiden kanssa. Muuten se Teräs on kuulemma aika komea poikamies. Mitähän jos te... No niin. Olisihan se sensaatio, kun kippari naisi monninsa. Ja mutta vakavasti, puhu hänelle suoraan. Hänen setänsä Kalle Perho asuu Tampereella ja minä tunnen hänet. Voit kertoa vaikka terveisiä. En minä uskalla. Kai se olisi järkevintä, niin, mutta Heikki joutuu kiinni. Joo. Ei, mutta kuule nyt mä en uskalla enää puhua. Ihan totta se voi tulla. Juu, kyllä minä odotan häntä. Koita ainakin päästä hänen avullaan ulos. Juu, tulee suoraan luoksesi. No, terve. Hei. No, oma käsitys tästä tilanteesta on se, että se on toiminut väärin ja myynyt pari savuja. Tässä tilanteessa meillä on ainoastaan silminnäkijän lausunto siinä, eikä sitä toista osapuolta tavoitettu. Tulkaa tänne! Eikö Alokas tervehdi? Huomenta vaan. Eikö Alokas vielä tunne arvomerkkiä? Kyllä, minä ainakin isommat. 2 tähteä se on luutnantti. Herra luutnantti. No niin, Alokas edistyy ripeätä vauhtia. Minä Alokas on menossa? Minä etsin Alokas-komppaniaa. Etsitte? Niin. Alokas etsii Alokas-komppaniaa. No hitto, ei kun herra luutnantti minun piti sanoa, kun minä en oikein tiedä missä se on. Vaikka olette jo ollut täällä pari päivää. Olin sairaalassa. No? Niin herra luutnantti. Juoskaa, tuonne! Taitarai. Päivää. Minä... Huomenta. Kaunis aamu. Kaunis on. Niin, minä... Ei mitään. Ei mitään. Tuli vain mieleen, että me ei taida tuntea toisemme aikaisemmin. Eli miten te olette täällä? Minä tulin tapaamaan teitä. No, mutta eikö ovi ollut kiinni? Siivoilla päästi minut sisään. Te siis... Niin? Olette ollut täällä koko yön? Niin, tietysti minä... Niin, minä valitan, että minä en huomannut teitä illalla kotiin tullessani. Ei se mitään. Mutta minä en tainnut kuulla neidin nimeä, mikähän se... Anteeksi, minä en ottanut esittäytyäkään. Niin, minä olen Hertta Hertta Kuus. Siis... Mäntynen. Hertta Mäntynen. Kapteeni Teräs. Kiitoksia. Kiitos. Niin, se kenkäkin on lattialla. Setäni Kalle Perho pyysi tuomaan terveisiä. Ai, te siis tunnette setäni Kalle Perhon? No mitenhän voi? Istukaa. Te istuttekin jo. Tuota. Mitähän jos me keittäisimme aamukahvit? Oi, sallikaa minun keittää. Saanko? Olkaa hyvä. Teräs. Ai, huomenta, Väpeli. Mitä te sanotte? Aha. Tietääkö kapteeni Myrsky siitä? No, siinä tuntuu olevan jotain mätää siinä jutussa. No hyvä, minä tulen käymään siellä, kun minä ehdin. No, kiitos. Kahvi on aivan heti valmis, herra kapteeni. Tepäs osaatte olla sotilaallinen.
Melkein kävisitte Alokkaasta. Minulla on paljon ystäviä armeijassa. Sen kyllä uskon. Mitä te sillä tarkoitatte? No mitä te sillä tarkoitatte? Ei minä halua kuulustella teitä niin kuin Alokasta. Siitä muistikin, minun täytyy käydä vähän komppaniassa. On sattunut vähän ikävyyksiä siellä. Mitä ikävyyksiä? Eräs Alokas temppuilee. On tainnut yrittää vetää meitä vähän nenästä. Pinnari, jos te tiedätte mitä sillä tarkoitetaan. On ollut olevinaan sairas ja vähän muutakin. Saako siitä kovan rangaistuksen? Tukka pois ja linnaan. Anteeksi, olin kauhean kömpelö. Ei se mitään. Ei mitään. Minä lähdenkin tästä nyt sitten katsomaan sitä tyttömonnia. Mitä? Miehet ovat antaneet hänelle nimittäin sen nimen. On aika vätys mieheksi. Eilisissä kenttäharjoituksissa hän ei pärjännyt ollenkaan. Oikea monnien monni. Se ei ole totta! Ai miten? Anteeksi. Taidan sekaantua asiaan, joka ei kuulu minulle. Ehkäpä. No niin, minä lähden tästä nyt. Minä palaan kohta takaisin. Näkemiin. Voit odottaa hetkisen. Minä pistäydyn vähän esikulmassa. Selvä. Kyllä sulla oli kiva systeemi. Joo, mutta kyllä se musta olisi kyllä posu vedekaan joka miehelle. Voi Paus, tuollahan se on. Nyt se ei pääse ulos portista. Mutta pojat, meidän täytyy auttaa sitä. Joo, se. Hei, Hertta. Nämä kaverit tietää kaiken. Me autamme sinut ulos. Nyt on kiire nopeasti. Kiireesti nyt. Me turvaamme vetäytymisliikkeen. Hyvä. Joo. No, nyt ollaan juossa. Hei! Hei! Se menee väärään suuntaan. Mitä tämä on? Minkä naisen toitte tänne? Ei me tänne ulos, herra Vähäpeli. Nainen? Onko täällä nainen? Poistukaa vastaus! Herra Vähäpeli, nästyykin taitaa pudota. Poistukaa! Hei, pojat! Nää piilotuiset Suomeen. Laittaa. No meidän täytyy saada hänet ulos tältä kasarmialueelta. Pannaan se autoon ja viedään portille. Eikä joudutaan sota-oikeuteen. Voi kun olisi tankki. Hei, kierretään sen säkkiin ja viedään ulos. Tai tilataan ambulanssi. Ei kun siinatkaa! Herra kapteeni, eräs nainen... Asia selvitettekö Ylivääpeli? Tiedän kaiken, herra kapteeni. Mainiota. Se kuuluukin Ylivääpelin tehtäviin. Mutta herra kapteeni, kun ne meinaa nyt taas uutta. Hei, mitäs tynnyrissä on? Perunan kuoria, herra Ylivääpeli. Perunan! Hei pojat, tulkaa sotapesään. Tarjoan kaikille pullo kahvia. Tarina tyttömonnista taitaa saada Tavanomaisen lopu.